Tulevaisuus ei ala huomenna. Se alkaa siitä, mitä päätät tänään. Kun valitset maalämmön palveluna, valitset enemmän kuin lämmitystavan. Valitset mielen rauhan. Ei suuria investointeja, ei huolia, ei riskejä. Vain lämpöä, joka virtaa vuodesta toiseen. Syvällä maan alla on loputtomasti puhdasta energiaa. Ja sinä voit päättää käyttää sitä. Tee fiksu päätös, joka lämmittää pitkään. Puhdasta energiaa yli sukupolvien. Geonova.